Nyt ääniaalloilla ompi Uusola, kaikki fiksut mukaan. Uusola antaa suuria kulttuurinautintoja. Ensimmäinen kulttuurinautinto, minkä Uusola tarjoaa kansalle ja ihan ilmaiseksi. Runo 50. 50 jo on. On tuo taivas mahoton. Ikkee vaan lissee lykkee. Kuka sitä hirveesti tykkää? Ei kannata korkata pulloa, kun jo harmota piähän tullo. Toinen kulttuurinautinto, runo avioero. No on se kyllä hiton moista, kun ei oo sinunlaista toista. Minä vanikkata tiellä itekseen järsin ja kaipusta vielä kovasti kärsin. Pirruuko sinut sai lähtemään poikkeen? Minusta reilua oo se ei. En minä oo kelevoton jätkä, ei ees suussaan oo keikkuna sätkä. Mikä meillä ois olluna olla? Ollaan kohta kumpikin hunningolla. Kyllä immeinen toista kainaloon kaipoo, että ei kaipaas, ei tuu semmoista aikaa. Jos ruoho on vihreämpö aajan takana, oo sitten siellä sinä peevelin pakana. Minä tiellä metässä turvoon herraan ja yksin sekottelen kahvit kermaan. Elleepä se jätkä tällä lailla, ei oo huolta vaikka akko on vailla. Ja kun ikkee vielä lissee lykkee, heppikään tiiä mistä ennei tykkää. Että ravvoppa sinä vaan poikien perässä, minä tiellä köllötän kesäterässä. Ja kun pojat sulle selkänsä kääntää, minä vaan visloo kun huules itkua vientää. Esitys numero 3. Uusola hiukan vakava henkisenä. Runo maailman katsomus. Vain valhetta pölyävää sydän ihmisen heikko luo. Totta ja kestävää on vain sattuman loputon vuo. Sitä miestä, voimakasta, eivät jumalien ansat uhkaa, joka elämän vakasta huomisen peltoon kylvää tuhkaa.